No niin, nyt ollaan tämmöisellä yhdellä autiotalolla, missä on ollut tulipalo. Ja tää näkyy Google Mapsissa ja tää on kiinnostanut mua jo pitkän aikaa käydä kuvaamassa ja nyt me ollaan täällä. Ja heti on pieni tragedia täällä näkyvillä. Tässä on No, mä näytän. Täällä niin kuin näkyy, niin täällä on tässä on lapsiperhe varmaan asunut. Täällä on niiden kamoja vielä jäljellä. Ja tässä on joku kassi, urheilukassi. Onko siinä nyt lätkäkamoja? Ja tästä nähdään tonne sisälle. Ja sinnehän me nyt sit mennään. Katsomaan, niin kun tää on totaalisesti ilmeisesti palannut. Ja täältä on varmaan äkki lähdetty. Tässä näkyy sähkökaappi. Siinä on mittari sulanut ja täällä on tosi isot lämmöt ollut, kun se on sulanut täysin. Tuossa tuli vähän surullinen mieli, kun toi näkyy, että toi piha on pidetty kivana ja täällä on ollut ihan niinku tavallista. Ja no mutta tälleen siinä käy. Joskus voi käydä. Ihan kelle tahansa voi näin käydä joskus. Täällä on keittiö. Tää on totaalisesti palannut. Et se mitä täällä näkyy niinku justiin, niin toi, että toi on pettänyt toi katto. Tässä on sitten kaikkea ruinaa. Joulukuu 2009 näkyy kalenterissa viimetteeksi. Silloin kun se... Kyllä tänne voi mennä. Haisee. Täällä on mausteet kaikki levinne, tietenkin. Täällä on tosiaan myös kaikki jätetty. Jotenkin näyttäisi, että tässä on niinku olohuone ja keittiö vähän niinku, tässä on tämmönen tupasysteemi meneillään. Keittiö kaapiston päällä kävelen täällä. Se voinut olla, että täällä on ihmisiä käynyt istuskelemassakin. Katto vuotaa, ironia. Siinä on vanha kahvimylly. Tää on vähän... En mä odottanut, että täällä on niinku tälle, että on niinku tulipalo. Käynyt, että tää on vaan muuten mennyt, mutta joskus näin käy. Kestääköhän toi, miten toi? Kyllä se on aika löysäksi mennyt toi lattia. Tosiaan vuotaa. Toi voi pettää koska tahansa tästäkin kattoa. Siinä mielessä. VIP-mehuja. Mikä se vuosi oli? 2009. Ja niinhän se on. Silloinhan näitä vielä oli. Tota. 2010 vanhaksi. VIP-mehu, appelsiini, täysmehu. Minäkin join noita aikana ne aika paljon. Ja siellä on karkkipussi. Oi hitto. Kyllä mä haluan mennä tonne. Mä haluan katsoa, onko ton niinku saunapuoli.
tämmöisissä paikoissa ei saisi missään nimessä mennä ilman turvakenkiä. Ei tää kyllä tää ei pidä. Otettiin tällainen tuuletin tästä kävelykepiksi. Siellä on naisen. Joo, niin vielä tuolla autokatos on tuossa heti. Tai autotalli, mikä nyt onkaan. Murhainen. CD-levy ja täällä on... Ja tietokonelevy. Joku. Digital Camera Software. No niin. Siinä olisi ajurilevy. Ilmeisesti se kamerakin on tuolla. Joo. Ai, ai. Säädittää. Vähän tämmöstä. Onkohan täällä sauna? Voisi kuvitella tällainen perus layoutti. Tuolla on takaovi. Mutta tää on palannut ihan täysin, ainakin savuhaittoja on niinku ihan joka puolella. Toivottavasti henkilövahingoilta on säilytty. Mistäköhän se tuli jo alkanut? Luulisit keittiöstä, mutta kun ei tässä ole sellaista niinku... Semmosta ei niinku oo, että... Niin, että onko se niinku jostain makuuhuoneesta lähtenyt? Joku joulukoriste vaikka tai jotain. Tai kynttilä niinku... Monilla se vaan unohtuu. Ja sit siellä on... Sit siellä palaa verhot ja sit se onkin jo äkkiä siinä kohtaa. Mitään muuta voi tehdä kuin juosta ulos. Joo. Täällä on vielä puitakin tähän lieteen. Ihan hirveetä. Tiedätkö silleen? Tragedia. Ai ai, mä oon jotenkin lasien päällä. Täällä on ihan kärtsänyt kunnolla. Sitten siinäkin on joulukoristo, tommonen pikkunen joulusukkasi. Joo, täällä on sit, täällä jatkuu, tuolla on pari huonetta. Missä sä sait joulukuusi? Joulukuusi. Niin, joulukuusi, niin, että joku joulukoriste tai kynttilä. Tuolla on WC. On kuulokki. Joo, siinä on kuulokki. Noki on. Missä Nokiasta tuli valkoiset kuulokki? Sulla oli sellaiset, eikö se ollut siinä? Noin. Ironia. Vessa. Tavallista. Elämää. Täällä on ollut jonkun makuuhuone. Siellä on vaatteet vielä ja... Ehkä vähän liian henkilökohtaista tavaraa siellä, niin ei mennä sinne. Ja tuosta on muutenkin aika hazardia lähteä 100-kiloisena kävelemään. Joo, sinne kissahiokka. Mutta tää on varmaan aika äkkiä tosiaan tapahtunut. Toivottavasti ne on päässyt ulos sieltä. Onks täällä vielä... No ikkunat on ehjiä vielä. Ainakin tässä tää yksi ikkuna on ehjiä.
Joo, kyllä. Koittakaa tajuta nyt sitten se aina vaara. Eikä skideille niitä kynttilöitä koskaan. Joo. Tämmöistä siinä. Joskus voi käydä. Ja sitten kun katsoo tätä miljöitä, niin kiva piha täällä on pidetty. Ja kiva piha. Tosiaan. Tässä on sitten autotalli tai tämmönen katos. Siellä on toisellakin puolella sit varmaan puuliiteri tai joku. Niin. Ja täälläkin on kyllä koskenkorva maistunut. Ai onkohan nää pullot tuotu ihan jotain muuta varten, mihin on voitu mehuja laittaa. Tää on meinaa aika paljon sitä. Joo. Ja onko ollut vähän ehkä niin, että tää rakennus on ollut vähän kesken, että tää ei ollut ihan ready vielä. Niin kuin vois tosta epäillä, että on jotain sellaista. Mut ei kai tässä. Tämmönen aina ikävää tulee vastaan, että tässä olikin tällainen juttu sitten. Olikin tämmönen juttu sitten, mut ei kai se. Se on elämää. Näitä sattuu. Tragedioita. Joo. Tosi kivan näköinen tää piha on niinku ollut. Et tässä on tämmönen, onks tää nyt kataja? Tää on aika hieno. Ja siellä on sitten vielä on tota tuo Ruohon leikkurikin vielä siellä. Ja joo, mutta ei kai. Kai tästä jatketaan seuraavaan.